Kuinka luoda oma Sonic-fanihahmo? Vaihe 1. Älä jumalauta piirrä yhtään mitään! Älä ainakaan vielä. Sen sijaan etsi Googlesta alkuperäistä Sonic-arttia, lisää värejä, vähän taitoja ja myös tukkaa. Ja vaan! Olet luonut paskaisen originaali Sonic-fanihahmon! Seksikästä työtä, eikö? No, siitä on tulossa vielä seksikkäämpää! Etsi joku piirtäjä DeviantArtista ja pyydä häntä piirtämään Sonic-hahmosi. Koska olet taidoton! Laiskaa. Sinun hahmosi on niin siisti, etteivät he voisi kieltäytyä piirtämästä jonkun vieraan varastavaa surkeaa Sonic-fanihahmoa. Vaihe 2. Hahmon nimeäminen. Sonicin kauan kadonnut veli. Annetaan hänelle nimi Sinous. Sehän on Sonic käännettynä takaperin. Mutta se olisi vaan kliseetä. Luoja tietää, mihin te olette tähtäämässä. Miten olisi Zero? Keinotekoinen siili. Rakennettu tohtori Eggmanin huippusalassa vedenalaisessa tulivuorilabrassa. Avaruudessa. Vaihe 3. Tulee hauskin osa. Annetaan hahmollesi voimia. Näetkö nämä kaverit? Sinä et tarvitse niitä. Kun sinussa saa kaosmarakit, supersmarakit, mastersmarakit, solarikivet, taikatapit ja maailman renkaat. Hänestä tulee tosi hypermusta kaos, mustapikki, megasaurus. Paskat, kutsutaan häntä Jeesukseksi! Zero Siiliksi! Hän voi myös fuusioitua Sonicin, Shadowin, Knucklesin ja Tailsin kanssa! Ja nyt alkakaa paino ja aloittakaa varastaminen! Tekemään noita fanihahmoja!